oli hyvä meininki. Tästä sun ennustuksesta, et sä mikään Nostradamus oo, koska sä meinasit, että sä kuolet nuorena ja että sä oot vihattu. Miksi sua ihmiset vihais, mikä sun visio oli? No silloin oltiin kato nuoria ja muka tulevia alppistaroja, niin ajateltiin Uotilan Samin kanssa mun joukkuekollegan kanssa, että tehdään hulluna nopeasti tuloksia ja nuorena ja kuollaan nuorena ja vihattuna. Poltetaan ja loppuun. Niin, että ei eletä yli kolmekymppiseksi. Ja sitten Uotilan, kato, kun se on vanhempi mua puoli vuotta, niin se sitten kun tuli 30 vuotta täyteen, niin se tuli yhtäkkiä mulle, että mä muutenkaan olen päättänyt, että mä elän 100-vuotiaaksi. Nälkä kasvaa. Miten sitä nyt näin tapahtuu? Tässä mennään nyt sit. Nyt meillä on seuraavaksi ja se on tavoitteena. Se on, kun se 27 rockistaran kuolin ikä on ohitettu, niin se jälkeen rupeaa ehkä haaveilemaan, että voisi tässä vähän pidempäänkin viihtyä. Sulla on tosi kovia merittejä ja ehkä kovin niistä on se, että sut valittiin 2010 Suomen akuankaksi. Ja sä oot myös seikkailu akuankassa. Muun muassa Jalle Palanteränä. Joo, Kille Palanteränä. Niin sä oot kuolemattomuuden jo lunastanut tossa vaiheessa. Kyllä, ne on hienoja saavutuksia. Mä olin Torniossa baarissa ja muutaman kerran, kun torniolaiselta, niin kuin Isometsä joskus aikana sanonut, niin rehelliset Lapin miehet, niin nehän toteaa aina kaikki rehelliset asiat. Ja olin baarissa siinä ja tota niin, sit siinä perinteisesti, kun pitää sinne nojalla, mikä se nyt on se kaakelipönttä siinä. Täällä on nojalla. Ja sit se kaveri tuli viereen. Kaveri tuli viereen ja katso näin. Kato, Paateri, moro! Joo. Ja sit mä olin silleen, että hei, kätelläänkö vähän myöhemmin, että pestään kädet. Sä, tiedätkö mikä on sun uran paras saavutus? No mikä? Sä oot ollut Akuankassa. Mutta itse asiassa se on ihan totta. Muistetaan. Se on ihan totta, joo. Se tekee, kaikki Suomessa rakastaa Akuankkaa. Myös Petri Nygårdhan viittasi suhun biisissään sanomalla, että niinku tyyppi pakenee niinku Palanderin hiusraja. Että sut on sinnekin ikuistettu. Ne on mahtavia oikeesti. Mä olin aivan fiiliksissä siinä vaiheessa, kun pääsee Nykoihin. Siellä se on. Tää on kyllä tää mun kalju ollut kyllä. Mä joukkuessakin jo silloin aikana. Mä olin, joo. Mä en tiedä, miksi oikein lähti sitten pakenemaan loppuun. Mun isällä oli semmonen musta pitkä. Liikaa testosteronia. Tiedätkö, se on se ei viihdy samassa päässä. Voi olla. Liikaa testo. Mä värjäsin vähän hiuksia silloin nuorempana liikaa. Niin voi olla. Sä oot päässyt ajaa muun muassa F1-autolla, mikä jos käydään sun CV:tä tässä läpi, niin tässä on kuva. Tää on ihan oikea F1-formula, joo, millä sä oot päässyt ajamaan. Niin onko susta nyt tollasen käskiäksi? Miltä tuntuu? Ei kyllä ole. Kyllä mä rehellisesti voin sanoa, että vaikka oon ajanut kaiken näköisillä autoilla, tuolla oltiin Anderstorpissa Ruotsissa par Hondalla vetämässä. Ja olihan se helkätin hienoa kyllä, mutta kyllä mä oon sukkaa ajaa ja oikeasti. Liian suoraan jokaiseen kurviin, aivan ei, liikaa vauhtia, liian myöhässä jarrutukset. Ja ei suurpujottelutausta ja alpinistit hommat niin aloittaisi. Kaikki kuvittelee, kaikki autourheilijat ajattelee, että alppihteellä on automaatio, niin kuin, että se on helppoa, että katsoo ajolinjat ja niin poispäin. Mun kohdalla se ei päde. Mutta hauskaa hommaa. Hauskaa hommaa oli. Varmasti. Kaipaatko tonne alppihiihtokisoihin, kilpamäkiin? En enää niin paljon, että nyt alkanut vähän jo helpottaa, mutta että kyllä tässä nyt kaksi ja puoli vuotta oli sitten, kun mä lopetin ja nyt on kaksoset on 1,5-vuotiaat ja sitten kun mietin nyt, kun mä oon ollut reissussa niin kuin koko ikäni, yli 200 vuorokautta vuodessa. Sitten täystoppi. Joo, ja kaksoset vielä siihen, niin kyllä mä voin sanoa, että muutama on kerran käynyt mielessä tossa, että silloin aikanaan, kun oli aktiivi, niin sitä purnas siitä, että kun joutuu aina sun hotellissa ja pakkaan kamat 3 päivän jälkeen ja aina valmis pöytä hotellissa, aamiaiset, niin, lounas, kaikki. Ja se oli niinku hirveet, aina samat salaatit. Ja tietysti purnas sitä. Joka päivä eri väristä kakkaa maailmassa. Niin sitten kun sä oot kotona, niin pääsi kerrankin hotellin lomalle, että pakko palata huippu-urheilijaksi, pääsi lomalle joskus. Joo, ei sitä tajua ennen kuin ne lapset on. Sitten ymmärtää sen, että vitsi, kyllä tässä on. Niin, ja kaikessa duunissa on näköjään sitten, että on se sitten huippu-urheilu tai onko sulla aina hauskaa muuten? Mulla on aina hauskaa. Niin. Taukoamatta. Miksi sä muuten lopetat? Mitä? Eikö tää lopu tästä? Joo, tää loppuu huomenna. Pakko lopettaa ja kaikkea kerkeä. Sä palasit vähän niin kuin kilpamäkiin. Sulla oli kaverin polttarit tässä juuri, ja te siellä kilpailittekin. Meillä on itse asiassa kuvamateriaalia. Tässä Kalle Palander on menossa sukka munassa mäkeen. Minkälainen Turussa homma? Me oltiin Turussa Hirvensalon rinteessä ja Uotilan Sami polttarit ja meillä oli Sama Sami taas tulee esiin ja meillä oli jäänyt vähän selvittämättä, että kumpi meistä on oikeasti parempi. Joo. Alppihiihtäjä oli aikanaan ja tehtiin pari pujottelun rataa ja pankannut tuo kuva jo pois. Siis katsotaan nyt, sä haluat kuvan pois, mutta pakko puuttua. Sun vaimohan sanoi, että sulla ei ole enää pakaroita.
Kattokaa niin, nyt, kyllä siellä jonkinlaiset pakarat on. Ihan ei hyvä ole paljon. On. Ei ole paljon jäljellä. No mut kumpi voitti tän kisa? Oliko näistä pakaroista? Mennäänkö seuraavaan aiheeseen vaikka tota niin. Hävisit sä? Hävisin. 20 hävisi. Vuotila ei ole ollut radalla 7 vuoteen, siis alppihiihtoradalla. Ja hän oli polttaritähti. Niin, niin just. Kivassa Twitterissä veti sua tulpaa. Oli ihan hauskaa kyllä selvittää, että ja mä hävisin. Mut mä haluan auttaa sua pääsemään takas tonne kilpailun mäkiin. Haluatko ottaa haasteen vastaan, jos tässä vähän lasketaan? Totta kai, jos lyödään vähän vetoa. Lyödään. Pistetään käyntiin, joo. Chiljoonan panos, Cortesmäen suurpujottelu. Täällä ollaan, täällä on Cortesmäen suurpujottelu alkamassa. Tässä on tämmönen tulevaisuuden tietokonepeli. Sä voit tulla seisoon tuohon viereen. Mä en saa sohvalta pelaa. Joo, ei valitettavasti. Pitää vähän urheilla. Eli ideana on se, että sä omaa kroppaa liikuttamalla. Me lasketaan tämmöstä suurpujottelua. Niin, siis se alppihiihtohan on just sellaista hissillä ylös ja painovoimalla alas. Ja sitten afterski on teidänlaista tärkeää. Eli tässä näkyy nyt päivän pelaajat Joona ja Kalle. Mä oon toi viikinkäs ja sä oot sitten toi alempi. Halle. Ja siellä näet se yleisön mylvii sun nimeä. Sä venyttelet, totta kai. Okei, me ollaan lähtöpaikalla. Muista, sun pitää nylkyttää kovasti, että sä pääset eteenpäin. Ja tota niin, aloitetaan, kädet nostetaan ylös näin. Me ollaan lähtöpaikalla. Valmiina, valmistaudu. 3, 2, 1, go! Jätkä vetää edellä, no, hei. Sä oot treenannu. Eikö se ihan realistinen biisi? Ohi! Onko mä parempi kuin sä? En mä tiedä, mutta mä vedin ainakin portista ohi niinku aktiivi urallakin. Näet sä mikä vauhti? Jos mä voitaisin... Älkää kannustako sitä, hei! Vähintäänkin Suomen mestari. Ei, nyt meni ohi. Ota kieli ulos. Hillitä hyppy! Onko sulla kieli pihalla? Mulla on hillit. Joo, joo, on. Sä oot mun vieläkin edellä. Jätkä voittaa. Ei, nyt meni ohi. Tää on niin väärin. Tää on oikeus ja kohtuus. Älä Toni, hei! Mä oon ihan samassa! Ui. Älä kaadu! Jätkä voittaa! Yeah! Annoitko sä mun voittaa oikein? Kato, aivan hies. Näin kävi. Kiitos ja anteeksi. Istutaan hetkeksi vielä alas. Aikamoinen suoritus, mitä yleisö sanoo? Olisiko tästä nyt, kuulin sulla jotain uusia treenimetodeja, eikö tää voisi olla ihan hyvä kotimetodi? Henkien taisto. Joo, mä oon alkanut treenaamaan. Niin mua huolestuttaa oikeesti, ei pelkästään mun oma fyysinen kunto. Ja ne sun hukkuneet pakarat. Niin, siis mä tossa joulun jälkeen niin aloin miettiä, että ei tässä mitään järkeä. Niin onkin, niin mä urheillut paljon. Kilpailusuoritus. Niin. Mä oon alkanut nyt vähän treenailemaan. Mulla on tarkoituksena oikeasti tiputtaa painoa. Ja nyt mulla on personal trainer digitaalisessa muodossa. Löytyy mun kännykästä. Se on vähän niin kuin GPS, joka sä voit tutustua tämän kirjan kautta Max Trainer. Niin, eli siis tää nyt on semmonen treenausmuoto. HIIT, High Interval Intensity, Interval Training. Kyllä. Eli niin kuin 3 kertaa viikossa vedetään tosi tiukka treeni. Ja silläkö nyt sitten kovaan kuntoon niin, pääsee? Niin, kato nykypäivänä, kun kaikilla on niin hemmetin kiire, niin kuin mullakin, niin ei kerkeä mukamasten treenaamaan, niin... Niin 3 kertaa 30 minuuttia salilla ja se pitäisi riittää. Mut pitää mennä salille, et sit ei voi missään autoratissa niinku pakaroita ei syviä lantiapohjan lihaksia. Ei tietenkään, mut kun sinne salille mennään, niin sit sinne ei mennä seurustelemaan, vaan sinne oikeesti mennään treenaamaan. Tehdään treeni pois ja lähdetään jatkaa matkaa. No mitä tällä nyt voisi treenata? Onko se niinku ihan siis intervalli vai? Se on kaikille suunnattu, et se ei ole todellakaan millekään niinku hyväkuntoiselle ihmiselle, vaan ihan kaikki voi alkaa treenaamaan. Mitäs lukee sulla siellä joku maximum fat burning vai mikä se sun ohjelma? Sä saat valita sieltä ihan, että haluatko lisää voimaa vai haluatko sitten polttaa rasvaa. Mä haluan vähän tiputtaa painoa, tuommoisen 4 kiloa ja saada vähän tätä pientä... Ei sulla paljon kyllä. No sä et näe, kun sulla täällä painaa. Sulla on tasan se 4 siellä. Mut siis, hei, mä otin 8 kiloa painoa silloin, kun mä lopetin 3 kuukaudessa. Ja mä koko urani joudun taistelemaan siitä, että mulla paino tippuu aina kauden aikana. Sitten mä lopetin, niin yhtäkkiä pam, ja tuli painoa. Nyt mulla on kuitenkin tollanen, että nopea, helppo tapa urheilla. Mä seuraan sitä puhelimista koko ajan. Ja sit siellä on myös ruokavalio-ohjeet
annoskuvat, kaikki, mitä sä syöt. Sä oot tosi innostunut tästä, mutta onko se nyt syy se, että kun lehdessäkin luki, että vaimo sanoi, että tämä ei kuulu no sopimukseen, että, no että oli kun menimme naimisiin, niin oli puhe, että sulla on sixpack ja kiinteät pakarat. Että... Se oli keksitty juttu, nimittäin mun vaimo vähän suuttui siitä. Ai, mitäs tämmöistä oikeasti? Mä keksin sen ihan itse omasta päästäni. Niin hyvä, antaa lehteen laulua. Vaimo sanoi, että... Ei, Riina-Maja sanonut mulle kertaakaan asiasta. Mä huomasin se ihan itse kuule. Okei, mutta into päällä. No laskemalla ilmeisesti ei niin kuin voi puolivillaisesti mennä treenaamaan laskemalla. Ei todellakaan, siis puhutko nyt alppihiihdosta? Mä puhun alppihiihdosta, että sä et niin kuin skimbaile tuolla huvikseen paljon. En hirveästi, semmoinen kymmenisen päivää talvessa käyn skimbaamassa. Nyt kävin ensimmäistä kertaa Keski-Euroopassa laskettelureissulla Salpahessa. Oli 4 päivää, 3-4 päivää ja mä en ollut ikinä esimerkiksi käynyt niin kuin afterskiissä. Oli ihan huikea fiilis. Sä nuolasit sun huulia, kun sanoit after skiista. Aika monen kokemus siis on. Mä olin nähnyt aina, mä oon nähnyt niin monta hiihtokeskusta Keski-Euroopassa, mutta mun valmentaja on sanonut, että tossa on rata, tossa on hissilippu, laske tosta 5 laskua no ja mahdollisimman lujaa. Nyt sä tiedät, mistä siinä on kyse. Joo, niin nyt mä aina ihmetellyt, mitä helvettiä ne ihmiset tekee siellä rinteessä. Nyt mä ymmärsin. Mahtavia rinteitä, erilaisia paikkoja, vähän huikea. Tätä kaikki on mahdollista, sä voit vetää niitä 30 minuutin treenejä taas sitten käydä vähän after skiissä. Kiitos. Kalle Palander, hän on luvannut pudottavansa ne 4 kiloa nyt tässä ennen juhannusta. Kyllä. Sehän sitten nähdään, vaikka Twitteriin voit pistää kommenttia, että tippuko. Ja kyllähän ne tippuu. Kyllä.